Vihdoin tääkin jatkuu. Let's get it. Siis kuinka monessa leffassa voi olla sama juoni? Mytyn vasteis, kun ihmiset pettii, mutta ihmiset pitää tuhota. Anonian loitsuskin, en tee vissiin meinas tehdä maailmasta jonkun oudon jään ihmemaan. Tässäkin arkeus oli silleen, että ihminen petti, mutta niin nyt mä tuhoan teidät kaikki. Ja sit Simple Kane olisikin ihan samanlainen juoni ihan varmasti. Et niinku, tää helvettiä jätkät. Mut kyllä mä tällä ehkä semmosen 3.5 antaisin. Tänään tein siis Lassie from Tallahassee. No tämä sarja perustuu selvästi Soikku ja Spokkiin. Paitsi että Spokista on tehty pitkä karvain. No ei, mitä mä nyt on tota pari jaksoa kattonut, niin vaikuttaa ihan ok sarjalta. Vähän semmoiselta, miten me oltais joskus pienenä katsottu itekin. Ja koska se on tehty just jollekin tosi pienille lapsille, niin välillä se logiikka siinä sarjassa on aika pettämätöntä. Mietin vaan, että ei saatana miten tyhmiä juttuja tässäkin. Ja sit siinä on siinä Lassiellakin joku love interest, mutta se on niinku sellaista yksipuolista rakkausta. Se pesukarhu siinä on kyllä tosi swag. Katsotaan nyt vielä lisää ja voidaan sitten ehkä kauden lopussa sanoa joku MP siitä. Mitä muuten pidätte tästä mun hienosta vlogausympäristöstä? Sillä välin kun me oltiin Helsingissä, niin meidän faija oli ostanut uuden auto. Tuli nyt aika hyvään saamaan, kun jos tuo talous haluaa alkaa blästää jotain videoa, mut sit on paljon jengiä tai jotain, niin voi vaan tulla tänne näin. Ja meillä on siis 2 autoa. On tullut aika pelastaa rohkea toveri. Olemme odottaneet tätä. Perkele näin nyt jo mitään, mutta jotain pakettia availla. Lähettäjä faktoi.fi. Koppi! Here we go! Faktoi, bitch. Bre. Bre. Turbo. Tämä on erittäin lämmin. Tää saisi olla ehkä vielä pikkasen pidempi, mutta kai tää käy. Nää hihat on kyllä ihan sopivan kokoiset. 5/5. Missä tää on edes tehty muuten? Honduras. Vittu Honduras Hoods. Tässä leikata tääkin vittuun saatana. Ei tästä mitään tule. Yritän siis kasvattaa pitkiä hiuksia. Minulle kaikki minulle. Se tunne kun alat kattoo Pokemonia, mut sitten... Kaveri, not one pälsä hän, kui there. This ain't finish. Fix your shit, Pokemon TV. Nyt katson tämän. Ihan ok, ok. Nyt se koira oli kyllä ihku. Semmoinen ehkä 3.5/5. Arvatkaa kuka missas taas yhden Turtles-jakson ja joutui nyt kattoo Enkuks ja Paskan laadulla. Voi perkele, kun mä olisin halunnut nähdä, että onks näillä samat äänet vai eri äänet vai mitä vittua. Con tu filosofía mi cabeza está vacía, ya no puedo más.